Eli lähdettäisiin päivän viimeiseen etappiin, siis tuohon kello 4 asti. Olisi vähän tämmöinen so what -osasto ja tämä menisi niin kuin sillä tavalla, että me Timon kanssa, kun me luettiin näitä aineistoja siis tähän lapsivaikuttavuuteen liittyen erilaisia, joita teilläkin on, plus sitten, että oli tämä edellinen työpaja, joka käsitteli ehkä enemmän tästä niin kuin kulttuurin muutoksen näkökulmasta, lapsiystävällisen kulttuurin muutoksen näkökulmasta, niin meillä tuli mieleen meidän toisista yhteyksistä tämmöinen tutka-ajattelu ja tämmöinen tapa niin kuin hahmottaa periaatteessa aika moniulotteinen asia vähän yksinkertaisemmin ja havainnollisemmin. Ja me on käytetty tätä eri yhteyksistä, josta Timo kertoo vähän tästä tutkan ideasta. Mutta me tehtäisiin sillä tavalla, tuossa te näette niin kuin, että se on tuommoinen 360 asteen ympyrä ja siellä on tuommoinen 1-5 asteikko eri ulottuvuuksilla, niin tällä voi niin kuin myös arvioida asioita, vaikkapa itse arvioida. Ja sillä voi myös suunnitella erilaisia asioita. Ja meillä olisi nyt semmoinen ehdotus teille, että meillähän oli tämä Lahden esimerkki, sitten oli Kokkola esimerkki, sitten on teillä erilaisia kokemuksia, ajatuksia tähän lapsivaikuttavuuteen ja lapsiystävällisen kulttuuriin liittyen. Niin Jahka, tuossa Timo vähän kertoo tästä, me vähän avataan tätä tutkaluonnosta, joka on toki luonnos ja keskustelun kohde idea vaan tässä, niin jospa Lahden joukkue tekisi niin kuin itse arvion itsestään näillä ulottuvuuksilla, eli siis, että missä Lahti on teidän mielestä menossa. Ihan tämmöisenä niin kuin näppituntumaharjoitelmana. Ja samaan tekisi Kokkola. Ja sitten te muut ryhmäytyisitte semmoisiin sopivan kokoisiin korkeintaan 5 hengen ryhmiin, ehkä tosiaan 4-5 on se maksimi. Ja keskustelkaa te läpi tämä, niin kuin nämä tutkan ulottuvuudet, että millaiset seikat on tämän päivän aikana ja niissä aineistossa, mitä te tunnette, niin kuin ollut esillä, mitkä ehkä ei. Tai jos teillä on jotain semmoista ajatusta siitä, että miten voisi muuten viedä eteenpäin. Mutta palataan niihin kysymyksiin sitten tarkemmin vielä uudestaan. Mutta kertoisit sä Timo vähän siitä, että mistä tämmöinen tutka on oikein niin kuin tullut ja mikä siinä oikein on niin kuin ideana? Joo, me ollaan tosiaan niin kuin erilaisissa yhteyksissä, arvioinnissa ja muissa tutkimuksissa käytetty tämmöistä tutkamallia, joka on tuommoinen, sen tavoitehan on niin kuin pelkistää jotenkin tämmöinen yleensä aika kompleksi asia, mitä pitäisi kehittää kuitenkin niin, että se säilyttää samalla sen holistisuuden, sen kokonaisvaltaisuuden, eli että siinä puristetaan ikään kuin moniulotteisesta avaruudesta niin kuin muutama ulottuvuus, tavallaan tässä on 8 ulottuvuutta käytetty, ja kuitenkin tosiaan niin, että se kuvaa sitä tämmöisenä ympyränä visuaalisessa muodossa ja antaa semmoisen arviointivälineen, että missä tässä mennään. Tätähän on tämmöinen vähän niin kuin tosiaan tutka, joka pyyhkii maisemaa. Että se luo tämän maiseman. Joku sanoi tässä äskeisessä keskustelussa, että
luo sen maiseman, missä liikutaan. Ja tämä yrittää luoda tätä maisemaa, jossa liikutaan. Ja tämä, siinä on yksi ajatus on myös, mikä on tärkeää, että tämä kompleksi asia on yleensä sellainen, että siinä kaikki riippuu kaikista. Eli että tämä on vähän niin kuin on käytetty joskus sanottu, että tämä on niin kuin 10 ottelua, että kaikissa pitää pärjätä jotenkin kaikilla ulottuvuuksilla, jotta saisi hyvän tuloksen. Mutta eli jos joku menee täysin pieleen, niin yleensä tulos ei ole hyvä 10 ottelussa. Eli, mutta että kaikissa ei tarvitse tietenkään ihan huippu olla, että kokonaisuus voi sinänsä olla hyvä. Eli tämmöinen vähän niin kuin luoda semmoinen metafora, visuaalinen metafora siitä maisemasta, niistä oleellisista tekijöistä, missä niin kuin toimitaan. Sitten nämä ulottuvuudet tähän ei ole oikeastaan syntynyt viime puimalan perusteella, ja sitten näiden aineistojen, vaikuttavuusaineistojen ja tehdyn muistion perusteella. Eli ne on sieltä ikään kuin yritetty muotoilla ja saada esille. Eli jos nyt ihan lyhyesti täytyy kuitenkin selittää näitä ulottuvuuksia. Meillä on tämmöinen ilmansuunta, metafora tässä pohjoinen on tässä ylhäällä. Eli siinä on tavallaan se ihan sinne ylimpään johtamiseen asti, että kun teillä on kuntayksikkönä, niin miten siellä lapsen oikeudet on läpäisevänä periaatteena ja myös budjetissa näkyy. Ja sitten tätä ulottuvuuttakin voidaan arvioida, että siis tässä liittyy tämä asteikko, että vitonen on sitten, että erinomaisesti näin todella on, ja sitten huonosti tai näin ei ole, ei juurikaan. Ja sitten arvioida sille, että missä kohtaa te menette tällä hetkellä. No tässä sitten lapsivaikutuksen arvioinnin systemaattisuus, kattavuus, koillinen, itse on tämmöinen yhteistyökumppanit näkökulma. Eli että miten he ovat sisäistäneet sen lapsiystävällisyyden ja on siinä hengessä mukana toiminnassa. Sitten täällä osaamisesta puhuttiin, lahtelaiset puhumusta aika paljonkin, että siis oma henkilöstö, miten se on osaa tätä ja on sisäistänyt tämän lapsilähtöisyyden. Ja millä tasolla se on. Sitten olin tässä tämä osallisuusnäkökulma, tämä etelä, eli että sen on varmasti keskeinen teema ollut tässä, että jos otetaan nuoria lapsia mukaan, niin että heillä on oikeasti sitä päätöksentekovaltaa ja oikeasti tai että heitä oikeasti aidosti kuunnellaan ja kuullaan. Ja missä jamassa se niin kuin on. No sitten verkostomaisuus. Tässä tuli tämä Kokkola aikoo nyt hyödyntää kovasti verkostomaista toimintatapaa tässä jatkossakin. Ja sitten vähän niin kuin oman kunnan sisällä, eli että miten meneekö tämä ylihallintokuntien rajojen. Ja sitten meillä on tämmöinen jokeriulottuvuus ollut aina tässä, että jos nämä ulottuvuudet ei riitä, että jos on olemassa jotain muita asioita tai ulottuvuuksia, jotka on tärkeää ottaa huomioon, niin tähän voi laittaa sitten jonkun muunkin. Eli ainahan nämä on niin kuin tietenkin kompromisseja siitä kokonaisuudesta, joka on vielä enemmän moniulotteinen. Ja silloin voi olla, että niin on syytä laittaakin tuonne ihan tapauskohtaisesti aina tämmöisen vapaa-valintaisen, että jokeri tai villikortti toisella nimellä ollut. Eli kokeillaan tätä, että miten tämä toimii. Toimiiko? Ja sitten joo. Se oli alkusoitto. Se oli alkusoitto vissiin tälle, joo. Joo, niin kokeillaan Roopen esittämillä instruktioilla ja katsotaan, mitä tapahtuu. Eli onko teillä tästä, onko jollakin kysymys? No niin. Joo. No siinä täytyy sitten käyttää tämmöistä niin kuin arviota, niin mitä se niin kuin keskimäärin on. Eli että
Eli että jos nyt tästä tekee moni henkilö yhtä aikaa, niin kuin tätä voidaan tehdä niin kuin sitten niin laajassakin mittakaavassa, sieltähän voidaan laskea keskiarvoja vaikkapa. Niin ja ehkä, ehkä sä sanoit, monesti on käynyt ilmi, että todella on niin kuin kaksi perustaltaan hyvin erilaista tilannetta. Toinen on se, että se arvio niin kuin siitä asiasta kasautuu ja se on niin kuin samantyyppinen läpi henkilöstön. Tai sitten, että se on polarisoitunut tai hajautunut niin, että jossakin se on hyvä, jossakin sitä ei ole ollenkaan. Mutta sekinhän on tulos siitä arviointikeskustelusta, jolloin sen voi niin kuin todeta, että keskiarvo ei nyt hirveän hyvin tätä kuvasta, että se on itse asiassa polarisoitunut ja se niin kuin noterataan sitten, että se neuvoo sitten jatkossa sitä, että noilla alueilla on se etenemisen tarve. Täällä on enempikin sen hyvän tason säilyttämisen tarve, että näin sitä voi sitten siinä arviointiprosessissa sitten tarkastella. Mutta sopiiko teille sellainen, että sopiiko teille lahtelaisille tempasta harjoitus ja kertokaa sitten se on semmoinen nopea niin kuin, minkälaisia kommentteja teillä, mutta pistäkää jotkut numeroarvot niin kuin kokeeksi. Ei tämä ole rakettitiedettä, että ihan niin kuin tuntumaan hakemiseksi. Samaten kokkolalaiset, sopiiko se teille, että pistätte vaan numeroarvot ja lyhyet perustelut, lyhyet kommentit. Sitten te muut, niin menisitte pieniin ryhmiin ja kävisitte läpi lyhyesti keskustellen, missä määrin nämä asiat on ollut esillä tässä päivässä ja herättääkö se jotain kommentteja teiltä ja tuleeko teillä mieleen joku tämmöinen villikortti tai jokeri, joka ei ole niin kuin tässä tutkassa. Eli hakekaa vaan semmoista tuntumaa niin kuin näihin kysymyksiin, että käytte lyhyesti läpi nämä ulottuvuudet ja myös sen, että onko täällä joku villikortti ollut tässä päivässä esimerkiksi, jota tässä ei ole, tai jos teillä muuten tulee mieleen. Eli semmoisia about neljän hengen ryhmiä, ja tälle erinomaisen helpolle tehtävälle on semmoinen varttitunti aikaa, niin porinat päälle vaan. No niin, hyvät ystävät, parhaat jututhan on ne vähän kesken jäävät, niin lähdetään jatkamaan. Sopisiko Lahdelle kertoa, että mitäs te arvioitte sen Lahden tilanteen näillä ulottuvuuksilla? Kertokaa siitä. Okei, no aloitetaan. Eli lähdetään vaikka tuosta lapsivaikuttavuutta, arvioidaan systemaattisesti ja kattavasti. Annettiin arvosanaksi 2. Me vähän jumituttiin tuohon sanaan systemaattisesti, ettei me siihen päästä vielä, että meillä on hyvät pohjat ja kova yritys, mutta systemaattinen on nyt niin raju sana, että sen takia 2. Joo, ja jos ajattelee näin, että se olisi vähän huolestuttava tulos, jos kaikista saisi 5, että se ei ehkä ihan helppo ole, että kiva kuulla. Eli 2 oli toi koillinen. Niin. Joo, kyllä. Okei, no sitten yhteistyökumppanit ovat sisäistäneet ja mukana lapsiystävällisyydessä, niin saa meiltä Lahdesta arvosanaksi 3 tai 3,5. Joo. Uh-huh. Onko sille joku perustelu? Meillä on paljon järjestöjä, jotka esimerkiksi tekee ennakkovaikutusten arviointia, jotka on lähtenyt mukaan tähän samaan prosessiin ja ne oli vähän notkeampia kuin kunta. Joo. Ja tietysti myös sitten seurakunta, mutta esimerkiksi SETA ja monia noita lapsi- ja perhejärjestöjä, niin jotka on hyvin niin kuin lähtenyt tähän mukaan. Että se, niin kuin, se miksi se ei ole 4 tai 5, niin se haaste on jossain siellä
omissa joukkueissa enemmän kuin siellä järjestöjen puolella. Osa menee nollille. Niin, niin että siinä on vähän, mistä puhuttiin tuossa, että se on epätasainen. Mm. Joo, just. Okei, sitten henkilöstön lapsityöosaaminen on hyvällä tasolla, niin annettiin arvosanaksi 4. Mm-hmm. Joo, ja mikä sen perustelu? Niin, sen eteen on tehty töitä Lahdessa. Onko siinä niin kun, onko se niin kun tasainen vai jälleen viitaten tuohon, että se voi olla epätasainenkin? Joo, on siinä varmasti. Muuten se on ollut viitonen. Niin. Joo, joo. Mutta se on näistä toistaiseksi korkein kuitenkin. Joo. Kyllä meillä on sillä kattavasti ne toimijat, niin kuin jos ajattelee Tekyä ja sitten taas kaikki varhaiskasvatus, perusopetus, nuorisopalvelut, niin hyvin ne on se pääjoukko ja ne nostaa sen keskiarvon niin korkealle. Joo. Niin, kyllä minun kuulemani niin tuossa dialogissa niin oli kyllä tukea sitä se nelosta. Joo, sitten lapset saavat äänensä kuuluville ja heillä on vaikutusvaltaa päätöksenteossa, niin annettiin sille 3. Joo, ja mikä sen perustelu? Niin, no ehkä siinäkin on vähän sitä vaihtelua sitten, että ei voida ihan niin kuin 4 tai 5 lähteä. Mitä se edellyttäisi Lahdessa, että jos te heittäisitte vuoden tai 2 päästä arvioon, että se olisi 4, niin mitä siinä on tapahtunut 3:sta 4:een? Ainakin yksi asia olisi se, että siellä olisi tehty päätöksiä, jotka kirpasisivat enemmän niin kuin aikuisia. Niin, ja vaikka me ollaan esimerkiksi kaavoituksessa osallistettu lapsia tai tehty lasten kanssa suunnittelua paljon, niin toki voitaisiin tehdä vielä paljon enemmänkin ihan asemakaavoituksessa ja muussa kaupunkisuunnittelussa. No sitten verkostomainen toimintatapa toteutuu lapsiasioissa hyvin, niin sai meiltä arvosanaksi 4. Ja miksi se sai 4? Siihen voisi sanoa, että kun meillä nyt on käynyt näin, että sote on jo mennyt maakuntaan, niin se on nyt sitten saanut aikaiseksi tämmöisen paniikkireaktion, että koko kaupunkiorganisaatio on pantu uusiksi ja mennään tämmöisestä 4 toimialan mallista 1 kaupunkiin. Eli tämä sote-muutos pakottaa meidät verkostomaiseen toimintatapaan ja meidän strategian muutosohjelmat on sen kaltaiset, eli siinähän tässä niin kuin uudistuksessa ei voi käydä kuin hyvin. Et me saadaan niin kuin legitimiteetti sille työlle, mitä me ollaan jo tähänkin asti tehty yli hallintokuntarajojen, että niin meidän oikeastikin pitää tehdä töitä. Sekin, että meitä on verkostomaisesti tässä nytkin niin kuin teknisestä ja ympäristötoimialalta ja sivistyksestä niin osoittaa sitä. Mutta sitten kyllä meillä varmaan kaupungissa tukee niin kuin meidän vastuualueet ja sellaista myös verkostomaisuutta, että ihan pelkästään se, että meillä varhaiskasvatus, perusopetus ja nuorisopalvelut on yksi vastuualue, niin ne on lähekkäin, niillä on, ne on yhdessä, niin sillä on vaikutusta myös. Jep. Me perustettiin muutama vuosi sitten tämmöinen palveluverkon suunnitteluryhmä, jossa pääasiassa tarkistellaan koulu- ja päiväkotiverkkoa, ja se on poikkihallinnollinen. Että siinä on konsernipalvelujen edustaja, Tekyn edustaja, tietohallinnon, sivistystoimialan ja soten edustaja, kaikki mahdolliset. Sitten ollaan lännessä. Joo, eli eri hallintokunnat sisäistäneet ja toteuttavat systemaattisesti, niin saa meiltä arvosanan 2. Se on taas toi systeema. Niin, systemaattinen se on niin kuin, joo, se on tiukka sana. Suhtaudutaan siihen tosissaan. Että verkostomainen toimii, mutta silti hallintokunnat ei ole vielä sisäistänyt. On sisäistänyt, mutta ne ei tuota ei systemaattisesti. Ei ymmärrä tätä kohtaa. Yhteinen tietoisuus.
yhteinen tietoisuus tästä asian tärkeydestä on syntynyt, mutta se ei ole vielä ihan valunut tämmöisiksi systemaattisiksi käytännöiksi. Että me ollaan otettu se ensimmäinen iso askel, mutta vielä on opettelemista siinä, että miten nyt ihan tosiaan arkipäivässä systemaattisesti työtä tehdään. Okei, mennään tuohon jokeriin. Eli meidän jokeri on lasten osallisuus. Ja arvioitu siihen vitosen verran ja perusteena se, että on yhdenvertaiset mahdollisuudet harrastaa ja osallistua kerhotoimintaan jokaisessa Lahden koulussa. Eli se ulottuvuus, sano mikä sen nimi on? Jokeriulottuvuuteni niin. On lasten osallisuus. Lasten osallisuus. Ja se on 5 siksi, että on mahdollisuus jokaisella lahtelaisella. Haluatko Suvi mieluummin jokaisella lahtelaisella. No mä voin sitten, Johanna voi jatkaa sitä. Joo. Eli meillä on yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon näkökulmasta, niin meillä on hyvä tilanne tämmöisessä toiminnallisessa osallisuudessa. Meillä on kaikille lapsille mahdollisuus harrastamiseen, kerhotoimintaan, kulttuurin saavutettavuuteen, tällaisiin asioihin. Meillä on kaikille pystytään takaamaan niin se, että ohjautuuko kaikki, että siinä tuessa meillä on niin käppiä, mutta kaikille on, meillä on erittäin hyvät niin sellaiset edellytykset ja mahdollisuudet siihen. Ja sitten Johanna jatkaa siihen. Mä sanon välissä, että Kati huuteli tuosta edestä, että milloin me ehkä yhdenvertaisuus on meidän tämä jokeri. Niin joo, okei, joo. Myös tämä, ajattelin tätä suhteessa tähän etelään. Eli että, suhteessa juuri tuohon etelään, sanoin, että vielä olisi enemmänkin töitä tehtävissä, niin kyllä me ollaan ihan saatu ulkopuoliselta asiantuntijoiltakin arvioita siitä, että kaupunkisuunnittelussa on otettu lapset mukaan siihen suunnitteluun ehkä paremmin kuin monessa muussa vastaavan kokoisessa kaupungissa. Onko tämä lasten yhdenvertaisuus tai yhdenvertaiset mahdollisuudet tai jotenkin? Kyllä me nähdään se myös osallisuusasiana. Osallisuus, niin. Joo. Mutta se ei ole sinänsä osallisuutta päätöksentekoon, niin kuin tuo etelä on tuossa. Vai? Mutta se osallisuus antaa sen tunteen lapsille siitä, että ne on mukana siinä, joka saa aikaan sen, että niillä on halu ja kiinnostus vaikuttaa. Se on tavallaan niin kuin semmoinen edellytys. Niin kuin Timokin totesi, että tässä on se ajatus vähän tämmöinen kymmenottelu, että nämä vaikuttaa toisiinsa, tai nämä on yhteydessä toisiinsa. Mitä enemmän on tällaista konkreettista, niin kuin harrastusmahdollisuudet, siis tällaista toiminnallisuutta, niin sitä enempi siihen tulee myöskin niin kuin tällaista, että ääni kuuluu ja kokee olevansa niin kuin osa. Kyllä. Ei ne aikuisetkaan äänestä sillä, että ne tuntee olevansa ihan vieraantuneita yhteiskunnasta, niin ei ne lähde niihin kunnallisvaaleihin äänestämään, eikä ne lapsetkaan. Se niidenkin vaikuttaminen, niin kyllä sille on se, että sulla on tunne, että sä oot mukana siinä touhussa. Yes. Yksi lisäkommentti vielä, että se mistä lähti aika pitkälle tämä keskustelu, niin seuraavaksi tässä olisi, tai ensimmäiseksi tässä olisi itse asiassa kehitetty sitten jokaiselle toi 1, 2, 3, 4, 5 kohdalle niin kuin se taso, että ykkösen saa, kun tämä asia on näin, ja näin sitä olisi lähdetty sitten kehittää, että sitten se olisi niin kuin helpompi lukea ja myös arvioida. Joo, se ei tässä luonnoksessa. Joo, eikä ollut tarkoituskaan, niin vaan se vaan heräsi, että tämä olisi ollut se työstövaihe. Voisi olla, että mekin ollaan että sellaisissa toisissa yhteyksissä, missä tätä on käytetty, niin kun on työllisyystutkaa ollut ja on ollut perhetyön tutkaa ja tämmöisiä, niin sitten sinne on kehitetty ilmaukset sille, mitä nämä 1, 2, 3, 4, 5 niin kun tarkoittaa. Tietysti sekään ei ole rakettitiedettä, mutta että kuitenkin että on helpompi saada kiinni niin kuin siitä, että mitä se käytännössä tarkoittaa, että on niin kuin tähän vaan laitettiin se nyt tällä tavalla tuntumahakuun. Mutta meillä on vielä Pohjonen. Eli Pohjonen, lasten oikeudet läpäisevänä periaatteena ja budjetissa, niin sai meiltä arvosanan 4.
se on siellä sitten aika pitkällä toisin sanoen. Meillä on päätöksiä tehty. Niin se on, joo. Muistan kanssa. No siitä tuli, olisi kiva, kun sen pystyisi piirtämään tuohon, siis me on tehty sillä tavalla, että yhdistelemällä nuo pisteet, niin saa tämän niin kuin tutkan hahmon niin kuin näkyviin. Mikäs siellä oli niin kuin heikoimmalla? Heikoimmalla toi eri hallintokunnat sisäistäneet ja toteuttavat systemaattisesti, ja sitten lapsivaikuttavuutta arvioidaan systemaattisesti ja kattavasti. Eli nuo systemaattiset kohdat. Niin kuin Länsi ja Koillinen. Joo, eli nyt kun tämmöisen tekee, niin, niin kun tätä voi käyttää itse tässä arvioinnin välineen, että saa aika nopeasti niin kuin kuvan siitä, että missä on eniten parannettavaa, mitkä toimii jo hyvin. Se on aika niin kuin, tai sitten voi keskustella siitä, että mitkä menee niin kuin keskimääräisesti tai näin, mutta tämä on se ajatus, että tästä saa nopeasti semmoisen kokonaishahmon noin yleensä, missä me mennään. Ja sitten siinä on se ajatus myös, että jos te nyt arvioitte, kuvitellaanpa, että te olisitte niin kuin sellainen tiimi, joka arvioi tänä päivänä. Ja sitten on vuosi kulunut ja te katsotte sitä uudestaan. Niin onko tämä liikkunut johonkin? Johonkin suuntaan ja miksi. Ja toinenhan sitten myöskin niin kuin se, että vaikkapa niin kuin, että jos siellä joku oli kakkonen, niin mitä se tarkoittaisi, että se olisi vuoden päästä kolmonen tai nelonen. Et siitä voi niin kuin keskustella. Tällä tavalla sitä on niin kuin käytetty. No, yksi seikka vielä, minkä mä haluaisin todeta tästä, niin on se, että tämä myöskin on niinku eräänlainen ehdotus sille, että mitä ääniä pitäisi kuulla, kun arvioi. Että silloin kun joskus tehty sillä tavalla, että jos nyt käyttää tuota esimerkkinä, että pohjoisesta pitää saada jotain sieltä poliittiselta ja päätöksenteon puolelta, joilta kuulee sen, että miten he sen arvioi. Ja sitten tietysti etelästä näitä lapsia, nuoria. Ja sitten vastaavasti henkilöstöä, yhteistyökumppaneita, niin sittenhän sitä saa tämmöisen keskustelussa tehtävän, ja siinä ilmenee mahdollisesti hyvin erilaisia käsityksiä siitä, että missä mennään. Joo. No niin, joo. Kiitos teille oikein paljon. Varmaan tässä alkaa päivä olla pulkassa, että avataanpas teille muille. Onko teillä tästä päivästä tullut mieleen tästä lapsivaikuttavuuden arvioinnista, ennen kuin te kaikki häviätte? Porukka on harventunut kummasti. Timon kanssa jäädään tähän pohtimaan. Videosta Timo on sieltä. Joo. Alkaa olla vähän takki tyhjä. Sanokaa joku kommentti tästä siis hahmottavista tavasta. Siis. Mitä, niin. Herääkö siitä mitä sulla? Haluaisitko? Saara Turkka Unicefilta. Ja tässä nyt suurin osa meidän ryhmästä ehti haihtua ilmaan, mutta ehkä niin kun kysyt tästä hahmottamistavasta, niin voin lyhyesti siihen vastata. Eli me ihan aluksi tosiaan, kun me alettiin tätä ryhmässä miettimään, niin jututtiin oikeastaan näihin termeihin ja semantiikkaan. Eli tässä nyt puhutaan tästä lapsivaikuttavuudesta. Niin tavallaan ruvettiin miettimään, että onko tässä todella kyse niin kuin vaikuttavuudesta vai vaikutuksista, jotka kuitenkin voivat olla niin kuin eri asioita. Eli tavallaan, että jos arvioidaan jonkun vaikka kehittämistyön vaikuttavuutta, niin sitä tavallaan täytyy arvioida suhteessa sit niihin tavoitteisiin, kun taas esimerkiksi vaikutukset voi olla periaatteessa mitä tahansa, kielteisiä, myönteisiä,
Ja tässä ollaan nyt siis puhuttu näistä lapsivaikutusten arvioinnista tänä päivänä erityisesti, niin ehkä vaan ruvettiin miettimään tätä sitä kautta, että tavallaan mistä asiasta me nyt sitten puhutaan oikeastaan, kun me puhutaan tässä tämän niin kuin mallin kautta. Mm-hmm. Että haetaanko nimenomaan sitä kehittämistyön vaikuttavuuden arviointia. Niin. Joo. Otetaan tuossakin kommentti, mutta tietenkin tämä on just näin, että täytyy sitä semantiikkaa kehittää ja keskustella siitä. Ja niin kuin nämä muutkin tutkat, mitä me ollaan kehitetty, ne on yleensä ne, mitä siellä lopullisessa niin sanotussa on, niin ne on aika pitkän keskustelun tuloksia. Että, ja, mutta jos väännetään ja käännetään, että niin löytyy se kaikille enemmistölle hyväksyttävä näkökulma, ja se on riittävän yksiselitteinen, mutta kuitenkin samalla myös heuristinen, koska sen täytyy olla vähän sellainen, että se virittää sellaista, että mitä tämä tarkoittaa, sellaista vähän subjektiivista tulkintaa siitä, että tämä on vähän tulkinnallinen tämä. Niin mulla tuli tuosta mieleen se, että jos mä ymmärsin oikein, että jos sen sanoisi näin, että lapsivaikuttavuuden edistämisen tutka tai lapsivaikuttavuuden, niin kuin siis, että nämä ulottuvuudet kuvaa siis sellaista toimintaa, jolla saadaan aikaan lapsivaikutuksia. Mm, mm. Se ei ole niin kuin suoraan niin kuin lapsiin vaikuttamisen, vaan se on ne ulottuvuudet, millä toimiminen edistää positiivisia vaikutuksia lasten, lapsiperheiden elämässä. Joo. Joo, mä en tiedä ehkä tavallaan osasinko mä niinku tarpeeksi selkeästi nyt tämän selittää, mutta sanotaanko, että jos on vaikka joku, tehdään joku päätös, jolla tavoitellaan tietynlaista vaikuttavuutta, sanotaanko tietynlaista taloudellista vaikuttavuutta, niin sitten jälkeenpäin tavallaan voidaan mitata sitä, että onko sillä niinku ollut tämä vaikuttavuus vaiko ei. Mutta sitten taas jos ajatellaan vaikutuksia, niin ne vaikutuksethan voi olla siis ihan mitä asioita tahansa. Että se on tavallaan ehkä, niin kuin tavallaan sitä ehkä tarkoitin tässä, kun sanoin, että ne on ehkä ne vaikutukset ja vaikuttavuus on ehkä vähän erilaisia käsitteitä. Siellä oli jotakin. Pitäisikö me mennä istumaan? Joo, paljonkin juteltiin. Yksi asia, mikä on tietenkin, että noi ulottuvuudet vielä voi pilkkoontua yhdeksäksi muuksi. Esimerkiksi jos ajatellaan toi lapsityöosaaminen, tavoitteiden asettelu, kuuntelu, kuulluksi tulemisen. Siis mitä, niin kun, että se voi olla taas sitten, niin kun noista voi saada niin kun erillisiä jopa arviointi tai keskusteluja ja niin kuin foorumeita jopa niistä, että miten se on, miten se näyttäytyy, mitkä on ne lapsityö, jos tuon pilkkoon vaikka tuon kottikärry sanan lapsityöosaaminen, niin mitä se kaikkea tarkoittaa ja sitten millä niissä ulottuvuuksissa, missä se, että siellä voi mennä tosi, tai verkostomainen toimintatapa, niin että onko se, että mitä se on työnä ja mitä se on esimerkiksi rakenteina ja johtamisena ja muuta, ja sitten kun sen pilkkoo taas pienemmiksi osiksi, niin sitten se rupeaa näyttäytyä ja taas saadaan erilaisia vähän ulot, missä ne kehittymisen tarpeet on, missä me ollaan jo edellä, ja tällaisia tuli ajatuksia, että siis tällä päästään vaikka kuinka syvälle periaatteessa, ja tätä voidaan pilkkoa niin pieniksi, että se todellakin nostaa sieltä niin kuin myös niitä, ehkä niitä vielä enemmän niitä kiviä, konkreettisia kiviä kengässä, jotka vaatii erityistä työskentelyä jatkossa tai jotain muuta. Tämmöisiä ajatuksia tämän Härvelin käyttömahdollisuuksista. Tämä on vähän tämmöinen ehkä loppukevennyksen tyyppinen. Tämä mulle tuli mieleen tässä tästä vaikuttavuus-vaikutuskeskustelusta, että joku vuosi sitten Vantaan kaupungin
en muista mikä kysely se perheille oikein oli, johon itse jouduin niin kuin vanhempana vastaamaan, niin siinä oli yksi kysymys, että onko perheessänne asioita, jotka voivat vaikuttaa lapseenne? Kyllä tai ei? No, ei ensimmäistäkään ole. No, se olisi ollut oikein hyvä loppukevennys, mutta mä nyt vielä tässä jatkan. Tässä ryhmässä puhuttiin siitä, että miten nämä päättäjät, luottamushenkilöt näkyy tässä. Että olisiko, totta kai voi ajatella, niin, että se on siellä niin kuin mukana, mutta että ehkä jotenkin jäätiin kaipaamaan sellaista, että se vielä olisi erillisenä ja että se olisi tavallaan tullut sit se poliittinen ohjaus sieltä ja se päätös sieltä. Ja sitten itse ehkä olen miettinyt, kun tässä näiden meidän lapsiystävällisten kuntien kanssa ja muutenkin tämän lapsivaikutusten arvioinnin kanssa tehnyt töitä, niin miettinyt sitä, että voisiko olla tarpeen, kun tätä työtä nyt käynnistetään osana LAPEA, niin kerätä jotenkin myös sellaisia haasteita ja jotenkin niitä esteitä, mitkä kunnissa jotenkin, vaikka tietysti ei ole aina järkevää jäädä vellomaan ongelmiin, mutta jotenkin musta tuntuu, että tässä on aika monessa kunnassa kuitenkin sellainen tilanne, että tämä on aika pitkään jo yritetty ja niin kuin haluttu tehdä ja on sellaista oikeasti tahtoa ja on niin kuin sitä ja on tavallaan ne työkalutkin, on kehitetty aika monenlaisia semmoisia kaavioita ja kaikkea, minkä avulla sitä niin kuin vietäisi, mutta jotenkin joku siinä sitten vaan niin kuin on ettei oikein saada sitä kuitenkaan semmoiseksi just systemaattiseksi ja noin, että jotenkin niin kuin saada paremmin ehkä esiin ne, että mitä siinä täytyisi nyt niin kuin nakuttaa rikki, jotkut ne esteet ennen kuin se päästäisi tekemään, niin sellaista olen pohtinut tässä oikeastaan koko päivän aikana, että voisiko se auttaa tässä. Jep. Alkaisiko se olla siinä? Kun sanoit, että voi purkaa, niin todellakin. Että tässähän idea on se, että mennään tavallaan sinne yksinkertaisempaan suuntaan, että saa välillä semmoisen kokonaishahmon ja sitten välillä pitää syventää se purkaa auki, että tiedät, mitä siinä sisällä oikein on, mutta sitten taas välillä on hyvä, että se porukka pääsee niinku keskustelemaan siitä, minkälainen mielikuva näistä on tässä vaiheessa ja mitä tietoa niistä on. Ja myöskin niiden esteiden pohtiminen, että mikä estää meitä siirtymästä kakkosesta neloseen. Mitä siellä on sellaista, mitä meidän pitäisi tietää ja mikä neuvos meitä välttämään sitä, niin sitähän voi tässä käydä. Joo, eiköhän päivä ole pulkassa. Kiitoksia teille ja hyvää jatkoa siellä lapsivaikutusten aikaansaamisessa. Kiitos ja nähdään sitten 4.4., eikö niin? Kiitos.